Sitä iltaa Ilmari Ahde ei koskaan unohtanut. Niin toisenlainen se oli hänen toiveisiinsa verrattuna. Ranuan tietä. Ennen Ranuaa vasemmalle. Tuosta se on mentävä. Tuon seuraavan mutkan jälkeen tuolla Kalliorinteen kohdalla pysähdymme ja sitten metsään. Metsään? Mitä me nyt metsään? Metsään. Mut ei autolla, varo! Minä puhuin sinulle, Ilmari, ennen Ouluun tuloa varmoista sijoituskohteista. Jos vaikka lähiaikoina eräät julmat johtajat päättävät, että kaikki vilja, rypäleet, perunat on luovutettava hanimaisten aasialaisten rehuksi, eikä viinoja enää saa panna. Entä sitten, Ilmari? Kysyn vain, entä sitten? Yksi asia on varma. Hyvän viinan arvo tulee säilymään hamaan iankaikkisuuteen saakka. Se on varma. Mutta en minä vaan ymmärrä yhtään mitään, kun siis hyvät viinat. Niin. Ei ole helppoa löytää sijoituskohdetta, jossa rahat olisivat varmassa tallessa. Viinankätkijä on mies erikseen. Se juoda lekuttelee ohjelmallisesti vaan. Niin, mutta entäs jos käy niinku oravalle? Ei muista. Hukkaa. Täytyy tietää konstit. Nähdä vähän vaivaa. Siellä ne lepäävät, 4 mainiota viinapulloa maan povessa. Se oli ensimmäinen viinakätkö sillä matkalla. Toisaalta Timppasedän kuva alkoi hiljalleen kirkastua Ilmarille, mutta toisaalta hänen ajatustoimintansa meni täysin solmuun. Sillä hän ei ollut koskaan kuullutkaan tämän tapaisesta ihmistyypistä, joka kätkee hyviä viinoja maan alle, kaukaisiin korpiin. Viinan kätkennän tekniikka ja filosofia olivat hänelle täysin uutta. Hän kun oli näissä lasihommissa enemmänkin käytännön ja toiminnan mies. Toisella tasolla. Ilmari, oletko katsonut kätköä suunnittelevaa koiraa? No en oo pannu merkkiä. Se on salaperäinen ja vilkuileva. Muina miehinä se kuljeksii saalissuussa paikoille, missä maaperä näyttää suotuisalta kätköpuuhiin. Ensimmäinen ja toinen ja kolmaskaan paikka ei aina kelpaa. Ihmisen on vaikea ymmärtää, mitä vaatimuksia koira asettaa kätköpaikoille. Joskus hieno haiskahtava teurasjäte sysätään pari haavanlehden alla. Ja joskus taas mitätön makkaran nahka haudataan maan uumenen. Näyttää perhana lupaavalta. Pahuksen mainiolta paikalta. Onko muuten tehty tilastollisia tutkimuksia? Montako prosenttia kätköistä löytääkin naapurin koira? Ja montako prosenttia itse kätkiä unohtaa ikiajoiksi? Siinähän olisikin aihetta jollekin dosentiksi aikovalle. Ilmari, minä varoitan sinua ontoista kelopuista. Aja
Ajattele, miten käy kätköllesi, jos tulee kaiken tuhoava kulotus. Taikka joku saksalainen ottaa kelosi polttopuuksi. Ajattele hänen ahnetta ilmettään silloin. Varmin paikka on maa. Mutta tällöin on ehdottomasti suojeltava pullot vedeltä. Jäätyvä vesi ei saisi päästä halkomaan pulloja. On syytä valita kätköpaikka niin, että maisemakuvan muuttuessa jokin selvä ja häviämätön tunnusmerkki johdattaa etsijät paikoille. Sopivia maamerkkejä ovat suuret kivet, niemet, joenmutkat, linnojen rauniot ja niin edelleen. Amen. He viipyivät matkalla 5 päivää. Timppa Ahde, valtion virkamies, tuo vannoutunut vanha poika, ehti kätköpaikkoja etsiskellessä luennoida monet asiat viinan kätkennän filosofiasta nujerretulle Ilmarille, joka ei 5 päivään keksinyt enää mitään järjellistä sanottavaa. Kotiin palattuaan Ilmari Ahde lepäili huoneessaan viikonpäivät. Tuskin syöden tai juoden mitään, saatikka kenenkään kanssa jutellen kokemastaan. Niin oli sedän filosofia häntä järkyttänyt. Nein! Hans! Donnerwetter! Iolalaini! Alkohol! Hans und Helmut! Hans und Helmut! Alkohol! Iolalaini! Kahden kuukauden kuluttua Ilmari sai viestin, että Timppa setä oli kuollut. Setä perhana. 400 pulloa viinaa. Ja autokaupan vielä. Setä perhana. Ja niin vain kävi, että Ilmari Ahteen laiskanpulskian ja viinaan menevän nuoren miehen täytyy ruveta harrastamaan retkeilyä ja kartan lukua, voidakseen omistautua mieliharrastukselleen. Tietyllä tavalla ikävää ja hankalaa oli, että juomat oli kätketty yli 100 000 neliökilometrin alueelle kauaksi maanteistä. Osoittiko Timppa setä perinnön hänelle pitkän pirullisen suunnittelun jälkeen vai oliko tapahtuma pelkkä sattuma? Sitä sai Ilmari Ahde miettiä vuosikaudet. Ei auttanut muu kuin autoilla ympäri Suomea, kävellä ja suunnistaa, reippailla. Kyllä. Hän leimasi. Nyt tulee numero 3. Hän on ottanut ykköstä kiinni huomattavasti ja taas tulee eräs numero 4. Hän on selvästi tähän mennessä johdossa. Ja 4 lähtee etsimään seuraavaa rastia. Tuot tulee joku. Ja nyt tulee eräs kilpailija jälleen. Olisiko numero 2? Ei, hän on pudottanut numeronsa. Se on lapio kädessä. Hänellä on lapio kädessä. Hän lienee ollut joku turistisuunnistaja. Hei! Onko tämä untava viinien huuma? Urakka seis! Monenlaiset majapaikat kävivät Ilmari Ahteelle tutuiksi. Hän tapasi tuttuja ja tuntemattomia, etupäässä tuntemattomia, niin kuin kaukana kotoaan kuljeksivat kulkevaiset tapaavat. Lyhyesti sanottuna,
Ilmari Ahde hankki kuntoa ja elämän kokemusta. Se oli yhden testamentin perintö. Inarijärven saaressa ei kun me oltiin Taivalkoskella. Taivalkoskella oltiin teeriä ampumassa. Meitä oli maanmittari Arhimo, minä. Sitten oli yksi tommonen, se oli melko originelli tyyppi. Se oli mikä se nimi olikaan? Se oli Timppa Ahde. Timppa Ahde, just. Se oli semmonen pakkaspäivä, kato oli, ja maanmittaria rupesi vähän niinku horkkapuistattamaan siinä. Ja se sanoi aivan puolileikillään näin, että olispa nyt jotakin lämmikettä. No siitä paikasta tää Timppa poikkesi ladulta sivuun, kato tommosen 300 metriä, muutamalla niinku paloaukeille. No, ja se alkaa syytää lunta sivuun ja kaivelleen kiviä siitä rauniosta ja koputtelemaan, kato, kirveenhamaralla jäistä maa. Ja me siinä äimisteltiin, että mitä helvettiä se meinaa. Niin, eikö se pirukulle kiskonut sieltä rauniosta peltilaatikon, jossa oli 3 pulloa konjakkia. Ja aivan koskematon lumi oli sitten ympärillä, että ei siinä kukaan ollut käynyt. Niin, että se oli velhomieheksi. 3 pulloa.